Tässä aletaan viettää reissun viimeisiä päiviä ja tänään on tässä vaikein patikka tähän asti, eli semmonen sen niminen kuin Punta Anna, joka on tason 4 Via Ferrata. Siinä missä se ensimmäinen Via Ferrata, mitä me tehtiin, niin oli vaan level 2. Mutta tässä ihan kohta varmaan ihan lähetään. Ihan kohta. Via Ferrata Punta Anna on reilun 2700 metrin huiputtava reitti, josta varsinaista nousua on noin kilometrin verran. Via Ferrata-reittien vaikeuden arviointiin käytetään niin sanottua Fletcher-Smith-asteikkoa, joka koostuu numerosta ja kirjaimesta. Numeroosuus kertoo reitin teknisen vaikeuden ja sen skaala on numerot 1–5. Numeron perässä oleva kirjain A–C kertoo taas reitin pituudesta. Punta Anna on tason 5C-reitti eli asteikon vaikein mahdollinen. Tälle reitille me nyt suuntasimme ilman opasta tasan yhden Via Ferrata-reitin kokemuksella. Täytyy kuitenkin muistaa, että Via Ferratat ovat teknisesti helppoja kiipeilyreittejä, koska vaijeri antaa aina helpon otteen ylöspäin nousussa. Tämän takia olo oli suht itsevarma, vaikka tietysti myös vähän jännitti. It will guide you to the place you call home. The wild is calling you. You know what to do. So leave behind everything you fear. Oho, nyt on paha. Ei kun vaan kameraa taas. Tämä oli se kohta, jossa kiipeily muuttui selkeästi vaativammaksi. Nousut olivat pitkiä ja kalliot pystysuoria. Vuoren profiili muuttui myös avoimemmaksi, mikä tarkoitti, ettei katsomista tässä vaiheessa noin kilometrin päässä olevaan maantasolle voinut enää välttää. It's another day to live another fairy tale. Tämä oli myös se kohta, jossa reitin suorittamiseen täytyy kommitoitua. Nyt oli mahdoton kääntyä takaisin. Hold on, tomorrow won't wait around forever. Come on, regret will get another stranger if you fight. We only have a day tonight. We only have a day tonight. To live and never pray. To play and never die. Punta Anna tarjosi monipuolisia kiipeilyhaasteita, vertikaalisten lisäksi myös lateraalisia. Ne eivät olleet kuitenkaan ainoita haasteita. Puhutaanpa hetki eväistä.
Ruokavaraston täydennys olikin viime päivän aikana muuttunut sen syömiseksi, kun kauppoja ei ajoreitillä tullut vastaan. Mukaan matkaan lähti eväskontin rippeet, 2 karkkipussin jämät ja suklaapatukka. Tämän lisäksi repusta löytyi 2 kappaletta viikon kuumassa autossa seissyttä Meksikana tonnikalapurkkia, joiden sisältöön meillä kummallakaan ei ollut liiemmin intressiä tutustua tarkemmin. Kuvauskamojen roudaamisesta koituvan tilanpuutteen takia vesivarastomme oli 1,5 litraa mieheen, joka ehtyi huolestuttavaa tahtia tuntien kiipeilyssä pilvettömältä taivaalta paistavan auringon alla. Mitä pidemmälle reitti eteni, sitä useammin takaraivoin pulpahtivat kysymykset siitä, kuinka kauan huiputus vielä kestää ja kuinka haastavaksi reitti tulee vielä muuttumaan. Molemmat olivat kysymyksiä, joita pystymme vain spekuloimaan. Mä heimittiin kiipeilykengän välillä sitä miettiä, että onko tässä tarpeeksi pitoa, mutta hyvältä on tähän asti kyllä tuntunut, että pito on ollut. Nyt pitää keskittyä tähän. We only have a day tonight. We only have a day tonight. To live and never play. To play and never die. Only have a day tonight. Only have a day tonight. To live and never break. Play and never die. Play and never die. We only have a day tonight. Toinen karabiineri ja jumi. Huhhuh. Se oli paha. Uhuhuhuhuhu. Noin 6 tunnin kiipeämisen jälkeen Punta Anna oli viimein huiputettu, ja voi vitsit mikä voittajafiilis siitä seurasi. Vähitellen. Nimittäin sen sijaan, että olisimme alkaneet käydä läpi kiipeilysuoritusta yhdessä, huomiomme keskittyi huippua ympäröivään henkeä salpaavaan maisemaan, joka oli kuin suoraan Tähtien sota-elokuvasta. Siemailimme maisemia pitkään ja hartaasti ennen kuin lähdimme alaspäin pitkin yhtä epäilyttävintä alastuloreittiä, mitä vastaamme on tullut. Ennen loppupatikoinnin zombimoodiin vajoamista kävimme läpi vielä tätä huikeaa reittiä ja sen haasteita. Erityisen kuumottava osio oli ensimmäinen nousu pystysuora ja sileää kalliota pitkin, jossa ei ollut ollenkaan varma, että miten tässä nyt pitäisi mennä. Vittu. Vatsaa vääntäviä olivat myös karabiinien vaihtokohdat, jotka oli joko tehtävä huonossa asennossa sokkona tai missä karabiini jäi pulttiin jumiin. Punta Anna on reitti, jota en voi suositella kaikille, mutta se on paljon helpompi kuin miltä näyttää. Hyvällä peruskunnolla ja kiipeilyn alkeella pääsee jo pitkälle.
Reseptin loppuosan ainesosat ovat kylmähermoisuus ja itseluottamus. Meidän kaltaisille kiipeilynoviiseille haasteet voi helposti vaikuttaa alkuun ylitsepääsemättömiltä, mutta reitti on armollinen ja tarjoaa nousua varten hyvän jalansijan ja otteen lähes aina. Olimme yksimielisiä siitä, että tämä oli yksi parhaista reitistä, jonka olemme kohdanneet. Ellei jopa paras. Antti. Hei Antti. Jatketaan matkaa, hei. Mene sinä ilman. Saat sitä tonnikalaa. Minä tulen perästä. Selvä. Käteen.